Mad Max coach, Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi, for me nowadays, is one of the best teams of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasko Vujovic. What do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendentions, so every time against Mad Max you must see, because this team developed day by day, and I think today will be great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach, Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi, for me nowadays, is one of the best teams of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasko Vujovic. What do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendentions, so every time against Mad Max you must see, because this team developed day by day, and I think today will be great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach, Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi, for me nowadays, is one of the best teams of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much.
Kampuksen Dynamo head coach Vasco Vujovic. What do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies. So every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be a great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi for me nowadays is one of the best team of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasco Vujovic. What do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies, so every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be a great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi for me nowadays is one of the best team of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasco Vujovic. What do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies, so every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be a great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you.
Mad Max coach Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi for me nowadays is one of the best team of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasko Vujovic, what do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies. So every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be a great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi for me nowadays is one of the best team of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much. Kampuksen Dynamo head coach Vasko Vujovic, what do you expect today's opponent, Mad Max, will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies. So every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be a great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Mad Max coach Alex, what do you expect today's game? Well, for today I expect that a really good futsal in all of aspects, because Kadi for me nowadays is one of the best team of Finland, and I think that they were doing a really good job in the UEFA. So for today it's going to be a really difficult match, but well, anyway, we have been doing a really good job also in this preseason, so I'm just expecting the best of my players and be competitive until the final. And let's see, it's totally open this match, I think, for me. Okay, thank you very much, Alex, and good luck. Thank you so much.
Kampuksen Dynamo head coach Vasco Vujovic. What do you expect today's opponent Mad Max will be like? Yeah, Mad Max is a good team, and we can see that this team have developed tendencies. So every time against Mad Max, you must see, because this team developed day by day, and I think today will be great game, and I think Mad Max will be tough opponents, and we will see how we are ready for challenge this. I hope we will win game. Thank you, Mr. Vujovic, and good luck for the game. Thank you. Seuraavaa futsalliigan ottelua Kampuksen Dynamon ja Mad Maxin välillä. Ja vierasjoukkue Mad Max tänään tässä kokoonpanossa. Numero 1 Jan Holm, numero 3 Riku Raikko, numero 6 Arto Haataja, numero 9 Mikko Matinaro, numero 11 Harri Matinaro, numero 12 Jouni Vuotiniemi, numero 13 Mikko Heikki, numero 14 Tim Lindman, numero 15 Justus Kunnas, numero 20 Alejandro Pérez Mora, eli Alex, numero 21 Jesse Collin, numero 23 Eeli Lahtinen, numero 26 Matti Jussila. Ja hyvä yleisö, kotijoukkoja, komeita miehiä, kauniita vaaleja, numero 11 Mikko Kytälä, Pakkas Marja Laakkonen, numero 1 Niilo Ville Lahtinen, HPV Konen Teollisuus ja Haski, numero 4 Kristian Raadin, Koulutustiimi 5 päivä, numero 7 Ressa Mova-Hedi, numero 8 Jani Korpela, Semma ja Jyväs-Muuto, numero 9 Aras Kurjias, Parturi Kampaa, Mopikan kulma ja sanomalehti Keski-Suomalainen. Numero 10, Sergei Korsuno. Kirjapan SJSRV Rakennus. Numero 13, Mikko Takala. Numero 14, Werneri Salpakari. Aito Maajasteinen Steel. Numero 15, Nikola Vilakovic. Numero 17, Tero Intala. Numero 20, Joona Valkama. OP Keski-Suomi. Numero 21, Hermanni Hoppula, eli 21. Numero 22, Tuomas Heikkilä. Haski, HP Betonin teollisuus. Numero 30, Juha Matti Savolainen. Haski, HP Betonin teollisuus. Ja korjataan vielä tuota listaa. Numero 7, edessä Mova Heikki. Ei siis ole tänään pelaamassa. Eikä myöskään kuulla 10 Sergei Korsuno tänään poissa listolta. Ja vierasjoukkueen joukkuejohto tänään Jukka Kastelluo, Alejandro Pérez Mora, Anssi Hatakka, Tommi Juttila ja Jussi Lahtinen. Ja kotijoukkueen penkillä tänään päävalmentajana Vasco Vujovic, Teroen Tuomala sekä Newton ja Sousa Cueros Junior. Hyvää lauantai-iltapäivää täältä Jyväskylän monitoimitalolta eli Monnarilta. Täällä on alkamassa Futsal-liigan kolmannen kierroksen ottelu Kampuksen Dynamo vastaan Mad Max Valkeakoskelta. Minun nimeni on Samu Kytölä. Olen tänään selostuspuuhissa. Ja tämän lähetyksen tuottaa Lepis Productions. Kady ja Mad Max kohtasivat viime kaudella puolivälierä vaiheessa, jolloin Kady runkosarjan voittajana pääsi valitsemaan puolivälierä vastustajansa, ja Kadyn valinta osui runkosarjan 8. joukkueeseen Mad Maxiin, ja Kady tuon sarjan vei nimiinsä puhtaasti voitoin 3-0.
mutta uusi kausi, uudet kujeet. Mad Max vierasjoukkue aloittaa kokoonpanolla maalissa yksi Jan Holm. Kentällä pelaajavalmentaja 20 Alejandro Pérez Mora, tästä lähtien tuttavallisemmin Alex. Matti Jussila 26, Justus Kunnas numero 15 sekä Someron voimasta siirtynyt numero 9 Mikko Matinaro. Ja kadyn avauksessa 30 Juppi Savolainen, 8 Jani Korpela, 4 Christian Radin, 9 Arash Moridias ja kapteeni 11 Mikko Kytölä. Ottelu on käynnissä. Ja Dynamo ristää pallon heti itselleen. Arash, Christian Radin. Ja Radin lähettää pallon pystyyn Mikko Kytölälle. Siihen ehtii kuitenkin Justus Kunnas. Tämä ei ollut palautus maalivahdille, vaikka siltä näytti. Alex. Ja pallo kattorakenteissa oleviin verhoihin, joten kadyn rajapotkulle mennään. Pallon takana Christian Kikiradin, Jani Korpela. Häntä puolustaa Alex. Ja Dynamon ykkösketjun palloralli on valmis alkamaan. Ja näin pallo Harakoille. Jatketaan Mad Maxin sisäänpotkulla. Kadyltä puuttuu kokoonpanosta tänään Sergei Korsunov loukkaantumisen johdosta. Alex, Jussila. Alex. Kunnas Jussilalle. Ja Arash Moridias, katko. Pallossa uusi mielenkiintoinen nimi. Mikko Matinaro. Alex uskaltaa pitää palloa ahtaassa paikassa. Alex laittaa pystyyn pallon, joka menee kuitenkin kadun päätyrajasta. Hyökkäystä käynnistelee kaksikko Radin Korpela ja taas pitkää pystyy. Sen saa Mikko Kytölä haltuun. Ei pääse laukaisupaikalle, häntä puolustaa Justus Kunnas. Takaisin keskialueelle kierrätykseen. Ja Juppi Savolainen korjaa tuon pallon. Mikko Matinaro ärhäkästi prässäämässä. Matinaro oli Someron voimassa pelaamillaan kausilla yksi Somon parhaita pelaajia ja tärkeimpiä maalintekijöitä. Nyt kuitenkin Mad Maxin paidassa. Mad Maxin hyökkäyksen poikainen tyrehtyy kuitenkin epätarkkaan syöttöön, jota Matti Jussila ei saa haltuun. Kentällä Mad Maxiltä myös joukkueen uusi kapteeni Jesse Collin, numero 21. Kadu ei ole vielä vaihtoja tehnyt. Ja Juppi Savolaista käytetään siellä kertaalleen. Christian Radin. Ai ai, nyt menee sitten Kikillä ja Arashilla ajatukset aivan ristiin. Jatketaan vierasjoukkueen sisäänpotkulla. Alex. Kim Lingman. Mad Max vaihtanut yhtä vaille koko ketjun. Siellä on kentällä numero 13 Mikko Heritty sekä 14 Kim Lingman.
aika paljon Kadu käyttää nyt hyökkäysten käynnistämisen pohjalla serbialaisvahvistus Christian Radinia. Mutta heikko syöttö Kytölältä. Hän kompensoi blokkaamalla ja palautetaan Juppikselle. Käytetään maalivahdin kosketus. Bimbo Korpela yrittää hieman samanlaista temppua kuin Lassi Lintula, Ilveksen pelaaja eilen Toijalassa. Lintula vei omasta päädystä vedetyllä purkupallolla Ilveksen 0-1 johtoon. Mutta nyt ollaan Jyväskylässä ja Askissa Kady ja Mad Max. Kady teki kaksi vaihtoa. Kentältä pois Arash Moridias ja Jani Korpela. Kentällä Tero Intala ja Nikola Vidakovic. Ja Vidakovic tulee varmasti asettumaan tuonne pivot-pelaajan paikalle selkämaaliin päin. Tässä roolissa häntä nähtiin Kroatiassa mestarien liigan peleissä melko isoilla minuuteilla. Ja juuri näin. Vidakovic voittaa tuon pallon. Tarjoilee keskelle Radinille, mutta pallo ei ota kimmoketta, vaan jatketaan Mad Maxin rajapotkulla. Vidakovic, montenegrolaispelaaja, pelasi varsin suuret minuutit siis tuolla mestarien liigan peleissä Kroatiassa, nimenomaan pivot-roolissa, jossa hän väänsi palloja aika väkevästi kovia vastustajia vastaan. Kuitenkin Kadyn hyökkäysten rakentelu ja erityisesti viimeistely oli heikolla tasolla Kroatiassa ja vastustajat olivat erittäin kovia, joten Kadylle sieltä kotiin tuomisena 3 tappiota. Nyt ollaan kuitenkin kotimaan parketeilla ja peliä pyörittävät Christian Radin ja Tero Intala, joka on ehtinyt jo maalintekoonkin tänä vuonna kilpailullisissa peleissä ja jatketaan Kadyn vapaa potkulla. Mad Max, ensimmäinen virhe. Intala ajaa keskelle Radin. Kytölä, Intala. Ja nyt yleisökin innostuu ensimmäistä kertaa hieman. Vidakovic voittaa kyllä hyvällä prosentilla näitä palloja. Mutta sitten huono kosketus Nikolalta. Ja pallo sivurajasta yli. Tänään ottelun erotuomarikaksikkona Arttu Kyynäräinen tuolla toimitsijapöydän laidalla ja täällä katsomon laidalla Aki Björninen. Vaihto on mennyt Mikko Kytölä ensimmäistä kertaa ja Jani Korpela tullut jo takaisin kentälle. Eli nyt näyttäisi Kady pyörittävän noin 6 kenttäpelaajaa näin aluksi. Ai ai, heikko syöttö Korpelalta, jonka Alex katkaisee aika vaivattomasti. Siellä laidalla haastamassa Mad Maxin taitava vasuri 26 Matti Jussila. Ehkä juuri espanjalaisvalmentaja Aleksi lisäksi Matti Jussilaan henkilöityy tämä Mad Maxin uusi tuleminen pienen notkahdusvaiheen jälkeen. Mad Max käväisi Futsal ykkösessä ottamassa vauhtia alemmalta sarjatasolta vuoden verran, mutta nousi takuu varmasti takaisin liigaan ja nousun jälkeen juurikin Alex ja Matti Jussila ovat olleet Mad Maxin keskeisiä hahmoja. Nyt kuitenkin Kadylla pallo ja Korpela ja Radin purkavat hyvin prässiä. Intala. Ja Intala rikkoo Mikko Matinaro ajassa 5.33. Mad Maxin toinen rike. Ja
Nikola Vidakovic voittaa jälleen pallon, mutta hukkaa sen saman tien. Maxit purkavat nyt kadyprässiä. Uhka rohkeastikin. Ja Intala ja Vidakovic saavat prässättyä pallon Dynamolle. Mutta Radinin syöttö keskialueelta ei tavoita Nikola Vidakovicia, joka hölkkäilee vaihtoon. Kadu ottaa kentälle pivotin paikalle Mikko Roisto Takalan, pitkän linjan pelimiehen, joka on myöskin uransa aikana ehtinyt pelata Mad Maxissä. Todennäköisesti juurikin Mikko Takala on ainoa. Siinä karkaa Intalalta pallo yli päätyrajan. Todennäköisesti juurikin Takala on ainoa pelaaja, joka on uransa aikana edustanut sekä Kampuksen Dynamoa että Mad Maxia. Lähettäkää toki toimitukseen viestiä, jos on muitakin tällaisia pelaajia. Ja Radin haastaa ja laukoo. Vastassa Radinia oli Mad Maxin Kim Lingman. Kadu on käyttänyt 7 kenttäpelaajaa tähän mennessä ja siellä vielä penkillä vuoroaan odottavat. Katsotaan tämä hyökkäys kuitenkin ensin. Se on hyvä hyökkäys, mutta Jukri Savolainen torjuu sen hyvin. Penkillä vuoroaan odottavat vielä Joona Valkama sekä nuori Werneri Salpakari ja maalivahti Niila-Ville Laitinen. Ei Kadu saa millään avattua peliä eikä purettua prässiä. Toki pallo pysyy vuoren varmasti Dynamolla. Mäksillä riittää jalkoja hyvin seurata ja prässätä. Oi oi. Ja nyt pitää Kadun asettua asemmin nopeasti. Intalalta hyvää puolustuspelaamista. Ja hieman sekavan kimpoilun jälkeen siinä Mikko Heritty toimittaa pallon 16 metristä ohi maalin. Pelattu Jyväskylän Monnarilla 7-21. Kadu Mad Max tilanne 0-0. Ja jo toisen kerran tässä ottelussa Kadu yrittää omasta päädystä maalia. Christian Radinin roikku kuitenkin tuonne kattorakenteisiin, jotka ovat täällä Monnarilla, sanoisinko, kyllä kiitettävän korkealla. Eli vika oli tässä tapauksessa kyllä tässä yrityksessä, eikä monitoimitalon arkkitehtuurissa. Heritty, häntä vastassa Kytölä, Alex. Kunnas pääsee ohi hieman helponäköisesti Radinista. Radin pelaa isoja minuutteja isolla vastuulla, mutta siinä oli puolustuspelaamisessa hieman ongelmia. Ja taas Mad Max saa katkaistua syötön. Ja Dynamon ensimmäinen rike. Ja nyt menee sitten Christian Radin nähdäkseni ensimmäistä kertaa vaihtoon 8 minuutin kohdalla. Ohjapelaajaksi Joona Valkama. Yksi Dynamon uusista hankinnoista tälle kaudelle. Valkama on tehnyt pitkän uran Tampereella PP 7-0 ja on siis Sergei Korsunovin ja Tero Intalan entinen seurakaveri Tampereella. Pallon takana Aleksa Heritty. Heritty ampuu tolppaan. Erittäin vaarallinen erikoistilanne Mad Maxilta ja täytyy tunnustaa, että Mad Max on ollut tässä ottelussa nyt lähempänä maalintekoa kuin Dynamo. Dynamon hallinta on ollut aivan näennäistä. Mihinkään erityisen vaaralliseen se ei ole vielä johtanut. Korpela. Ja Korpela laittaa epätarkan syötön sivurajasta yli. Ja siinä Mad Maxin yritys harakoille. Hieman hermostunutta ja sanoisinko
ei kovin hyvätasoista Dynamoa tällä hetkellä parketilla. Eurokentillä nähtiin aivan toisenlaista soketta ja tarkkuutta, joskin vastustajat olivat monta pykälää kovempia. Mutta siellä Dynamo pystyi ajoittain pelaamaan huomattavasti parempaa peliä kuin nyt. Nyt olisi vaan kaivettava Kadyn motivaatio ja osaaminen näihin liigapeleihin. Ja aika hyvin taistelee siinä Korpela pallosta maalivahti Jan Holmin kanssa. Täysin laillisin keinoin, mutta nostaa pallon yli. Korpela vaihtaa Vidakovicin. Ja Vidakovic ottaa aivan varmasti tuolta piikistä paikan pivottina. Sillä ohittaa kuitenkin Vidakovicin. Ja Mikko Vytölä joutuu siivouspuuhiin, kun Riku Raikko oli pahan teossa ylimpänä Max-pelaajana. Aggressiivista prässiä ja jatketaan Mad Maxin rajapotkulla. Jussila Colliinille. Riku Raikko. Ja kapteeni Colliin hukkaa pallon ylirajasta. Maxien Riku Raikko numero 3 edustaa ehdottomasti joukkuessa kokeneinta osastoa. On pelannut nimenomaan seurauskollisesti Mad Maxissa erittäin kauan. Matti Jussila edustaa enemmänkin nuoruutta ja haastaa ennakkoluulottomasti, mutta sentään kahdesta kadypelaajasta hänkään ei mene läpi. Tytölä. Radin. Ja nyt saa Nikola Vidakovic pitkästä aikaa pallon selkä maalin päin ja hankkii Dynamolle vapaapotkun ja Mad Maxille kolmannen rikkeen. Pelattu hieman vajaa 10 minuuttia. Ja nyt on Kadyn syöttötyöskentely karmeaa. Radin kuitenkin varastaa pallon takaisin. Ja saman tien tätä tilannetta en kunnolla nähnyt, seurasin Radinia, mutta Mikko Matinarolta aika rajun näköinen blogi, joka kohdistui Kadyn Arash Moridiastiin numero 9 siinä vastakkain. Ja päätuomari Arttu Kyynäräinen näki tämä niin, että se on rike ja puhuttelu Matinarolle. Maxilla 4 rikettä, kun pelattu vasta 10 minuuttia. Ja Kadylla on... Katsotaan tämä tilanne. Vidakovic hieman kömpelösti pelaa kädellä, mutta sen parempi ei ole Mad Maxin hyökkäyksien lähtö, vaan Jussila hukkaa pallon ja mennään Kadyn rajapotkulle. Rajapotkua antamaan Kytölä. Ja siellähän pallo on. Se on 1-0. Ja tämä merkittäneen Mad Maxin omaksi maaliksi. Hyvin suoraviivainen erikoistilanne kuvio pallon luukulle. Tero Intala vauhdilla takatolppaa kohti ja taisi mennä siinä Mad Maxin justuskunnasta pallo maaliin. Saman tien Alex haastaa ärhäkästi ja eipä siinä meinannut ehtiä kulua kuin 5 sekuntia, niin pallo oli jo vaarallisesti Kadyn päädyssä. Maalin tekijänä numero 17, Tero Intala! No ainakin kuulutuksen mukaan Intala siihen palloon osui ja Intala merkittäisi maalintekijäksi.
Sama akseli juoni muuten rajapotkusta Dynamon euromaalin Kroatiassa Georgian mestari Tbilisiä vastaan. Anteeksi, Kroatian mestaria Novo Vrijeme Makarskaa vastaan. Kytölä tarjoilija Intala sutipallon maaliin. Intala, maalintekijä, menettää Muttaradin paikkaa. Huomattavaa on, että Vidakovicin kentällä ollessa Kadu viljelee huomattavasti tavanomaista enemmän tuota pitkää palloa. Näin äskenkin prässi purettiin Nikola Vidakovicin rintaan. Radin saa pallon ennen kunnasta. Intala. Intala hieman yksin. Kytölä ja Radin. Kadu tiedettää palloa, Kuusa Koski jätettää. Siinä oli Intalalla tekemätön paikka. Revolution ruokaa juomaa rockia, esporttia rennosti hyvällä fiiliksellä. Mutta hyvin opiskelijatarjouksia ravintolasta. Dynamon rajapotkulla on hyvä jatko. Myös sisällä. Kytölä tarjoilee, mutta Alex katkoo. Matinaro. Nimenomaan Mikko Matinaro. Ja nyt liukuu Nikola Vidakovic aika villin näköisesti tuohon pallon eteen ja sen verran myöhässä, että kyseessä on rike. Dynamo kolmas rike ja vapaa potku Mad Maxille. Taklauksen kohteena Justus Kunnas ja samaan aikaan ajassa 11.12 Mad Maxin aika lisä. Jatkoajassa 11 minuuttia 12 sekuntia on joukkuekampuksen Dynamo, kolmas kumuloituva rikkomus. Samassa ajassa myös vierasjoukkue Mad Max aika lisää. Oli hieman holtiton liuku Vidakovicilta, tai ainoastaan ehkä hieman myöhässä. Ja näin ollen Mad Max pääsee juonimaan aika lisällä vaarallista vapaa potkua. Rikkeet 3-4. Ja mikäli tässä ottelussa kymppimetrisille mentäisiin, niin Kadulla ainakin on Christian Radin sellainen valttikortti, jota voi käyttää kymppien laukojana tänä vuonna. Radin on onnistunut erinomaisella prosentilla niistä tähän asti tällä kaudella. Myös montenegrolainen Nikola Vidakovic on kovapotkuinen kaveri. Ja varmasti muitakin vaihtoehtoja on. Mutta veikkaisin, että mikäli kympeille mennään, niin Balkanin akseli Kiki Nikola olisivat tuolla ensimmäisten laukojien joukossa. Pallon takana Alex ja Kunnas. Kunnas. Ja nyt joutuu Juha-Matti Savolainen vedymään toden teolla hyvään torjuntaan. Mennään rajapotkulle, jota lasketaan jo. Ja nyt lähtee Nikola Vidakovic vastahyökkäykseen. Ajaako itse vai? Ja maalivahti Jan Holm purkaa kattorakenteita hipoen pallon suoraan kadymaalivahti Jukki Savolaisen syliin. Hieno pressinpurku idea siinä, mutta Kiki Radinilta hieman huolimaton syöttö ja Nikola Vidakovic menee vaihtoon tehden tilaa Mikko Takalalle. Takala peittää hyvin syöttösuuntia, jättää Aleksille vain yhden suunnan. Alex yrittää haastaa ja kadykapteeni Mikko Kytölä on eri mieltä tästä tuomiosta. Heritty. Jussila. Heritty antaa kovan syötön Collinille, mutta Collin ei saa tuota haltuun. Kadu jatkaa pyöritystä. Intala. Ja Intalan syöttö ei ole synkassa Roisto Takalan liikkeen kanssa.
mennään Mad Maxin rajapotkulle. Mikko Kytölä hakkas Marja ja Laakkonen ja puolustusvelvoitteet voittivat. Puoliaikatilanne toiselta pelipaikkakunnalta. Kemistä FC Kemi GFT tilanteessa 0-1. Ja kun pelattu on 12 minuuttia, niin Mikko Takala ottaa Dynamolle neljännen kumulatiivisen rikkeen. Rikkeet siis 4-4. Erotuomari Aki Björninen näyttää vapautunut paikan ja muurin paikan. Jussila ja Heritty. Ja Aleks. Mikko Takala on peitettävä tuo. Sen verran peittääkin, että toinen numero 13. Mikko Heritty ei palloa saa toimitettua maalille saakka. Savolainen ai avaa huonosti siinä. Kolliin katkoo. Kolliinilla pallo. Ja vaarallisesti pääsee laukomaan. Siinä oli Maxillä jälleen kerran syötön katko Kadyn huonosta syötöstä. Ja ihan hyvä hyökkäyksen poikanen. Erittäin huolimatonta peliä Kadyltä nyt tällä hetkellä. Heritty. Joutuu pudottamaan Aleksille. Olliin Aleks ja Heritty. Ei lähde haastamaan Kytölää, vaan pudottaa Kolliinille. Jussila. Ja pohjalta haetaan vauhtia. Ja nyt on Dynamo Brassi parempi. Tuo ei ole rike. Ja näin siellä tehdään 2-0 maali. Jonka pisti verkon perukoille Mikko Roisto Takala. Tilanne jättää varmasti hampaan koloon Mad Maxille, sillä tuossa Alex jäi kentän pintaan makaamaan pallon riiston jälkeen. Ja joku siinä saattoi odottaa, että Kadu laittaisi pallon rajasta yli, mutta näin vaan Korpela ja Takala päättivät pallon riistosta nopean hyökkäyksen ja päättivät sen maaliin. 2-0 johtoon. Maalintekijänä numero 13, Mikko Takala! Ja syötön osumaan tarjoaa numero 8, Jani Korpela! Semma ja Jyväsmuuto. Toisaalta erotuomari Björninen oli aivan tilanteen vieressä ja näki tilanteen niin, että Korpela ei sinä rikkonut Aleksia, vaan riisti pallon puhtaasti. Sen sijaan nyt rikotaan toisessa päässä ja Mad Maxilla on 5 rikettä täynnä. Ja tulossa 30 minuuttia, 4 sekuntia. Viides joukkueen määrä Max, täällä viides kumoloitava rikkomus. Kadyllä taas aloitus kokoonpano kentällä. Kytölä, Arash, Radin, Korpela. Dynamolla ei kiire. Ja Jukkis joutuu purkamaan Christian Radinilta yllättävän huono haltuunotto siinä. Ehkä mies pelaa nyt isoja minuutteja, mutta ei ole läheskään parhaalla tasollaan, mitä häneltä on nähty jo tänä vuonna. Huomattavasti parempaakin peliä. Pallossa Kunnas. Ja siinä ei kyllä Savolaisen ja Korpelan kommunikaatio pelaa ollenkaan. Ehkä Korpela pelkäsi siinä palautusta ja sen takia yritti palloa pelata itse, eikä kuunnellut Savolaisen ohjeita. Mad Maxin kulmapotku kuitenkin harakoille.
Jani Korpela hankkii siitä rajapotkun omalta puolustusalueelta. Arash. Kytölä. Mad Maxin prässi ylhäällä. Suorastaan neljän linjassa melkein. Nyt porrastaa taas Radin. Jättää jalkapohjalla Korpelalle, joka pumpin jälkeen Kytölälle. Ei ole nyt askelmerkit Dynamolla kohdallaan. Täytyy sanoa, että punamustassa leirissä on nyt tapahtunut pieni notkahdus verrattuna tuohon alkukauteen ja jopa noihin eurokenttien parhaisiin hetkiin. Ihan ei nyt ole synkässä Dynamon peli edes ykkösketjulla. Kentälle vaihteeksi Nikola Vidakovic, härkämäinen kaveri tuonne pivotin paikalle painimaan. Varmasti haluaa ja janoaa sinne palloja. Ja nyt se sellaisen saakin. Ja palauttaa sen Kytölälle. Radin. Kytölä. Radin. Radin pääsee ohi Collinista. Ja laukoo hyvin. Ja ajassa 14.53 Dynamo ottaa aika lisän. Ja päävalmentaja Vasko Vujovic keittelee siellä käärmekeittoa erikoistilanteen varalle. Automaailman uutuudet ja luotettavat vaihtoautot Laakkoselta. Laakkonen. Kadyltä kentällä Kytölä, Aras, Radin, Vidakovic. Ja taas pelataan sinne. Tuon Mad Max osasi jo lukea edellisestä viisastuneena. Tällä kertaa ei kovaan laakapalloon saanut kukaan osumaan. Olisi Mad Max maaliin kimmonnut. Taisi olla Aras, joka sinne yritti mennä. Taas heitetään pitkään ja se on tarkka. Kytölältä tarkka pallo. Vidakovic pudottaa hieman liian kauas itsestään ja Mad Maxin Matti Jussila siivoaa. Pelattu 15 minuuttia Dynamolla, rajapotku. Kytölä laukoo ja hieno maali. Siinä on päivän hienoin maali. Ehkä mielestäni nähnyt päivänvalon. Aivan upeasti pelattu. Mikko Kytölä lähettää vasurilla täydellisen laakapallon tuonne takatolpalle, jonka Nikola Vidakovic liukkuu oikea-aikaisesti sisään. This is futsal! Dynamo menee 3-0 johtoon. Jussila. Alex. Johtoluessa 15 minuuttia ja 4 sekuntia. Alex ahtaassa tilassa. Numero 15, Nikola Vidakovic! Juppi Savolainen purkaa rajasta yli. Mikko Kytölä! Pakkas Marja ja Laakkonen. Siinä oli kyllä hienoa erikoistilanne pelaamista Dynamolta. Erinomainen pallo, jossa Kytölä tarjoili Vidakovicille oikea-aikaisesti hyvän lätyn tuonne takatolpalle. Sieltä toimistolta on mukava laitella sisään palloa. Aras riistelee sillä palloa Matinarolta ja pallo Dynamolla hallitusti näin.
Mad Max kärsi tänään yhtä pelikieltoa. Maalivahti Jukka Saari on pelikielossa tänään. Saa tuon edellisessä ottelussa suoran ulosajon. Maalilla on sen sijaan Jan Holm, joka siinä koppaa Juppi Savolaisen pitkän pallon. Alex Jussila. Tämä kaksikko pelaa nyt isoja minuutteja. Varmaan ihan syystä. Myös numero 9 Mikko Matinaro on ollut aika paljon kentällä. Ja miksei myös 15 Justus Kunnas. Kunnas menee. Ai ai sentään. Kadyn puolustus oli kyllä siinä aivan reikäjuustoa. Justus Kunnas pääsi kuljettamaan keskisektorilta aivan vapaasti palloa ja tarjoilee juuri sinne takatolpalle, mistä äsken puhuttiin. Matti Jussila kaventaa ja täytyy sanoa, että aivan ansaittu takaiskumaali Dynamolle. Käsittämättömän löperöä puolustamista. Ja Mad Max kaventaa 1-3. Maalitekijä numero 26 Matti Jussila. Toivotaan nyt, että tästä Mad Max ei saa valtavaa boostia tehdä lisää maaleja. Kuitenkin Dynamo näpeissä tämä peli on ollut melko mukavasti tietyistä puutteista huolimatta. Arash tarjoilee, mutta Kunnas maalin syöttäjä katkoo. Pallo Korpelalla tällä kertaa ei rikettä, vaikka siellä Christian Radin keräilee luitaan. Kentällä myös Mikko Takala. Korpela, Arash, Takala pystyyn. Sen saa melkein Korpela, mutta lopulta Jan Holm. Ja jälleen kerran ihan hyvä hyökkäyksen aihio Mad Maxilta. Erotuomarin puhuttelussa Christian Radin. Ilmeisesti suusoitosta. Mikko Heritty yrittää omaa ratkaisuaan 13 metristä. Pelin numerokin on 13. Kuitenkin reilusti yli maalin. Palloa odotellaan hetki. Nyt pallossa Jukki Savolainen. Mikko Kytölä ja hankkii kulmapotkun. Kulmapotkua antamaan juurikin Mikko Kytölä. Se tulee Kiki Radinille, joka ei ole vielä laukaisupaikassa. Yrittää haastaa hieman Jessekon linjaa. Pallo takaisin rotaatioon. Tämän rotaatiohomman Kadyn kyllä periaatteessa osaa, mutta tänään se on ollut tavallista heikompaa. Alex. Alex tarjoille. Ja se oli Kadyn onni, että Heritty hieman liukastui siinä. Sekavan näköistä kaiken kaikkiaan. Pieni vaaran tuntu leijuu siinä ilmassa näin Kadyn näkökulmasta katsottuna. Tilanne täällä Monnarilla kuitenkin 3-1, turvallisen tuntuisesti kotijoukkueelle. Rikkeet 4-5. Ja kolmas kerta, kun yritetään tätä kikkaa tässä ottelussa, jälleen kerran tuloksetta. Saa nähdä, onko tästä tulossa Suomen futsalliigan uusi trendi. Joskus nämä onnistuvat, nämä kaukoyritykset. Sillä futsal-maalivahdin on usein hyödyllistä pelata hieman ulkona maalistaan, reagoidakseen nopeasti erilaisiin pelissä syntyviin tilanteisiin. Aika aggressiivisesti prässää Nikola.
saikin hieman hämmennystä sinne Mad Maxin pelin rakentamiseen. Ja Korpela, joka on toinen erinomainen. Ja namuttelee pallon maaliin. Bimbo Korpelan leipäheitto. Terävä pallonriisto puhtain keinoin ja namuttelee pallon ohi Jan Holmin. Dynamo johtaa jälleen 3 maalilla. Jokkelassa 18 minuuttia, 40 sekuntia, Kampuksen Dynamo menettää johtoa lukemin 4-1. Maalintekijänä numero 8, Jani Korpela! Simma ja Jyväsmuuton. Jyväsmuuton nopea ja edullista muuttopalvelua. Roiston takala hienosti siinä pallon blokkaus puuhissa. Savolainen. Joakki Savolainen, Haski, helppo asettaa maailman ohittaa. Takala Radin. Saa myös OP:n Betoni Muuri. Nikola. Ei tule tuosta vaparia. Ihan mukin menevä kalasteluyritys. Ja jakson viimeinen pelikinuutti käynnissä. Valkkanin härältä, mutta ei tästä. Ensimmäisen puoliajan viimeinen peliminuutti. Kadyllä kentällä Kytölä, Vidakovic, Radin sekä Roisto Takala. Radin, Kytölä, Vidakovic kääntyy ja sohii pallon ylipäätyrajasta. Pientä tällaista mysteerilaatikkomeininkiä kyllä Vidakovicin pelaamisessa on ihailtavasti, eli sieltä ei aina meinaa omatkaan pelaajat tietää, mitä tulee seuraavaksi. Voi tulla mitä tahansa taivaan ja helvetin väliltä, kun Vidakovic on pallossa. Ja nyt nähdäkseni, kun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä 40 sekuntia Dynamon, tärkein tehtävä on pitää lukemat tässä 3 maalin johtoasemassa ottamatta turhia riskejä. Tietenkin tässä voisi kalastella Mad Maxille uudetta rikettä jollain hyvällä haastolla. Muistaen kuitenkin, että omaa 5. rikettä ei välttämättä tarvitsisi ottaa enää. Saa nähdä. Nyt pitää Vidakovic pallon kentällä. Radin aukoo. No, nyt oli kyllä hyvä veto. Radin laukoo tuosta 13-14 metristä aivan sivurajalta. Ja nyt oli teknisesti erittäin puhdas laukaus, joka oli viuhumassa kohti etutolppaa. Nyt pallo jo pelissä. Ja Radin haastaa aika lailla hyvin siellä. Tuon hänen parhaita ominaisuuksiaan ja hankkii kadulle uuden kulmapotkun. Nyt kannattaa haastaa monestakin syystä. Mad Maxillä rikkeet täynnä. Ja se onkin sivurajapotku. Lähetä kulmaa Kytölä. Ja Kytölä hankkii vielä yhden. Ja kolmas. Kulmapotkun. Tämän kulmapotkun Kytölä toimittaa sivuverkkoon. Ja tärkeä katko Vidakovicilta ja Radinilta. Radin tulee uudelleen erotuomari kynäräisen puhutteluun. Nyt kannattaisi kyllä typeriä kortteja välttää jokaisen. Ne kertyvät runkosarjan aikana ja saattavat aiheuttaa kumuloituessaan pelikieltoja. Suoraviivainen erikoistilannekuvio Maxeltä. Jussilan pallo kuitenkin hieman epätarkka ja vieläkin jää kelloon 6 sekuntia pelattavaa.
Tästä ei taida enää maalipaikkaa tulla, nyt pitäisi Dynamo vaan pitää palloa turvallisesti itsellään hallinnassa. Veikkaanpa, että sieltä välittömästi Max Brassin tullen toimitetaan kaaripallo Nikola Vidakovicia kohden. Ilman sen kummempia maalintekopyrkimyksiä. Savolainen, Kytölä, ei lähde Max enää. Antavat sekuntien kulua. Ja näin soi summeri. Ja näin siirrytään tauolle lukemissa 4-1 kotijoukkueen johdossa. Mohnarin lounaskahvilasta siis ilmainen kahvi kausarella ja ilmainen pullakahvi premium kausikortilla. Tänään Mohnarin aulassa palvelee myös kadun naisten kahviopiste, jossa tarjolla kahvia ja tuoretta leivonnaisia. Ja ostoksille ja tuot suoraan kadun naisten liikejoukkueelta. Myös kausarin kahvi päkee täällä. Puoliajalle siirrytään 4-1 Dynamon johdossa ja palaamme täällä selostamossa asiaan toisella puoliajalla.
pääsin tänne Jyväskylä. Mun on... Lähdetään täällä Kadi Mad Max Futsal Liigan ottelu tilanteessa 4-1 kotijoukkueen eduksi. Minun nimeni on Samu Kytölä ja tänne on tullut toiselle pojalle asiantuntijakommentaattoriksi Annu Tamminen. Tervetuloa Annu. Joo, kiitos asiantuntijauutista. En kyllä tiedä, mutta yritetään tässä paikalla vähän Samu Kytölää hajoittaa, jotta Samulla riittää ääni koko pelin loppuun asti. Ja Kadi, sinä otti jo ensimmäisen rikkeen alle 20 sekunnin kohdalla. Saa nähdä, minkälaisella sykkeellä Mad Max tulee nyt haastamaan Dynamoa. Numerot mairittelevat jopa hieman Dynamoa 4-1 taulussa ja ensimmäinen puoliaika oli varsin heikko Dynamolta. Tyytyväinen voi olla ainakin tähän tilanteeseen. Alex, Matin Naro. Ja käyttää maalivahti Jan Holmin. Jatkellaan Dynamon rajaa Otula. Savolaisen kosketus. Pallo pyörii tällä ketjulla hyvin rotaatiossa. Ensimmäisellä puolella oli hieman epätarkkuuksia. Nyt on mennyt paremmin. Ai, eikö osunut Mad Max-pelaajan? Ei ilmeisesti. Oi, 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 oi. Karmea alku Dynamolle toiselle puoliajalle. Mad Max sitä nopea vapari. Matti Jussila Kosen tuikkaa sisään Juppiksen jalkojen välistä. Tilanne 4-2. Miten tämä Annu pääsi tapahtumaan? Siinä oli vähän tommonen epäselvä tilanne tuolla sivurajan tuntumassa. Kytölän Mikko pisti pallon sivurajasta yli ja sitten ei ollut puolustus ollenkaan hereillä tässä tilanteessa. Mad Max hyödynti sen hienosti. Ja tässä ovat näköjään uudestaan jo vaaran paikkaan luomassa Mad Maxille. Näköjään pääsevät hyvin näin hyödyntävät Dynamon nukahdukset näissä tilanteissa. Täytyy olla kyllä tarkkana jatkossakin. Kyllä oli kylmä suihku Dynamolle heti toisen puolen alkuun. Eikä nyt meinata päästä millään hallitusti hyökkäysalueelle. Pitää vaan koota rivinsä ja pelata huolellisesti tästä eteenpäin. Ei, tästä ei kyllä tule millään vapaa potkua, vaikka Aleksina vähän teatraalisesti siltä yritti näyttääkin. Korttelan kautta Arasille. Ai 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 ai. Tänään liian monta tuollaista syöttöä Dynamolla. Oikeastaan jokaiselta on näitä tullut. Mitä sitten Annu tuollaisessa tilanteessa pitäisi tehdä, jos on ahdistettuna omaan päätyyn, ei syöttösuuntia, ei maalivahdikosketusta käytettävänä, että vältettäisiin tuollainen vastustaja nopea sivuraja? No, mielestäni siinä kyllä Kytölämmikko sinällään toimi ihan oikealla tavalla, että pisti pallo yli, kun ei ollut syöttösuuntia, mutta sitten se, että muiden joukkuekavereiden pitää olla hereillä siinä ja tulla puolustusasemiin, että saadaan porukkaa pallo alle. Muutenhan siinä vastustaja pääsee hyödyntämään tommosen hyökkäyspään sivuraja, niin kuin tässä Mad Max toimi hyvin heidän kannaltaan tilanteessa. Pääasia se, että saadaan aina puolustusrivit kuntoon. Olisiko Kytölä sitten pitänyt tässä yrittää voimalla potkasta kenties vastustaja päin palloa, niin se olisi ainakin kimmunut kauemmaksi, ellei jopa vastustajasta yli. Kyllä, sekin on tietysti erittäin hyvä vaihtoehto, tai että jos saa purettua sen tuonne vastustajan puolustusalueelle, niin ei tule ainakaan vaarallista paikasta sitten tuolta niin kuin omasta puolustuspäästä vastustajan sivurajaan. Nyt pääsee Kytölän Mikko sitten. Olipa määrämittainen syöttö Juppikselta. Kytölältä hyvä haltuunotto ensin, mutta
Sitten tuossa juuri rangaistusalueen sisällä 6 metrissä Jan Holm sai napattua aika helpostikin pallon hyppy siitä. Kari kierrättää palloa suussa koski jätettä. Aras sinne pelaa jo maasta, mutta sallitusti pallo kuitenkin nyt Mad Maxille. Christian Radin pelaa massiivisia minuutteja tänään. Nähdäkseni suurimpia minuutteja koko joukkueesta kenttäpelaajista. Taitoahan Serbillä on kuin pienessä kylässä. No nyt Kytölä teki hyvän ratkaisun käyttää Juppiksen. Aras, oi. Tuosta paremmin haltuun, niin olisipa ollut maukas hyökkäyksen poikainen. Ehtikö Aras pelata jo siinä liian pitkän vaihdon, mitä sanotaan? Ei, kyllä oli vielä jaloissa terävyyttä. Siinä nähtiin kyllä Mad Maxia parhaimmillaan. Todella terävä hyökkäys, joka päättyi Justus Kunnaan ylärimaan tai tuohon laukaukseen. Kyllä Mad Max tulee tosi tehokkaasti näissä nopeissa hyökkäyksissä, niin se täytyy kyllä kadioilla hereillä. Kyllä, ja hyviksi laukoiksi tiedetään jo. Mikko Heritty, Alex, Matti Jussila. Mutta sieltähän löytyi Justus Kunnan repertuaarista aikamoinen pysty. Kadu ottanut kentälle Mikko Takalan ja Tero Intalan, Mad Max puolestaan Riku Raikon. Oi oi, se on aivan vapaana Raikko. Se taitaa karata kyllä sivurajasta yli, mutta... Taisi tulla Raikolle itselleenkin vähän yllätyksenä tuo nopea suunnan muutos. Kyllä Mad Max on selvästi lähtenyt prässäämään ylhäältä. Dynamo nyt oli huomattavasti laadukkaampienkin prässien kanssa tekemisissä tuossa viime viikolla. Mutta tänään Mad Maxin prässi on ollut riittävää sekoittamaan Dynamon pelirakentelun. Toisaalta 2 Dynamon maaleista syntyivät ensimmäisellä puolella Jani Korpelan hyvästä prässistä. Ja näin! Pääsee Kytölän Mikko iskemään tuosta ehkä 10 metristä Radinin antamasta sivurajasta. Hienosti tuonne takakulmaan, ei voinut veskari kyllä tuossa tilanteessa yhtään mitään, mutta tässä nähdään tämä Kadyn erikoistilanne osaamista, joka on kyllä huippuluokkaa. On kyllä, ja tuottaa jo toisen maalin tässä ottelussa, sillä Kytölähän se juuri tarjoili Nikola Vidakovicille mahtavan. Itse asiassa kolmas. Kolmas erikoistilanne. Kytölä on tainnut olla osallisena näistä kaikista. Alex Kunnas. Ja siinä on kyllä mies, joka osaa hankkia vastustajalle rikkeitä. Mikko Roisto Takala. Jälleen kerran Roistoa rikotaan ja vastustajan tauluun 1 rike lisää. Taitaa olla muuten rikkeet 1-1. Maltillisesti vielä. Ja melko siisti pelihän tämä on ollut muutenkin. Roisto kikkailee yksin läpi koko kentästä, mutta joutuu lopulta rikkomaan itsekin. On työssä 25 minuuttia, 25 sekuntia, kotiokkeen kaupassa Dynamo, toinen kumuloitava rikkomus. Mikko Takala on tuolla tilastojen kärjessä sekä rikotuin pelaaja tilastossa että rikkovin pelaaja tilastossa. Kyllä
kyllä tästä varmasti saadaan vauhdikas puoliaika aikaiseksi. Sen on näyttänyt tässä jo ensimmäiset 5,5 minuuttia, mitä tätä toista puoliaikaa on pelattu. Molemmat joukkueet sähisee molemmissa päissä, niin varmasti nähdään vielä lisää maaleja. Radin saa pallon hyvässä vauhdissa, mitä tekee, jarruttaa pelin ja tarjoilee rotaatioon. Kadu joutui kyllä sellaisten prässien alle Kroatiassa, että varmasti on koulinut joukkuetta. Sitä ei kuitenkaan vielä tänään ei ole korjattu sen hedelmiä. Prässinpurku ei ole ollut erityisen hyvää Dynamolla, mutta siellä varsinkin, no oikeastaan kaikki kolme vastustajaa prässäsivät kyllä laadukkaasti. Oli sekä hyvin organisoitu että erinomaisia yksilöitä prässiä toteuttamaan. Muun muassa kazakstanilaisen Aktoben pelaaja Albert Akvaliko teki 2 maalia prässäämällä pallon kadyttä pelissä, joka päättyi 0-3. Valkama kentällä toista kertaa tässä. Oi, oi! Nyt oli Vidakovicilta hyvää pivot-pelaamista kyllä. Erinomaista. Siinä nähdään, miten Vidakovic rouhii tuolla päätyrajalla vielä palloja, saa pelattua sen hyvin Valkamalle tuohon maali eteen, mutta uuraituvasti Mad Max-pelaaja pystyy sen torjumaan tuosta melkein maaliviivalta. Joo, asenteesta ei jää kyllä Montenegron häräällä kiinni tämä. Nikola Vidakovic painaa kyllä kovalla asenteella duunia tuolla. Radinia vastassa Mad Maxin kapteeni Colleen. Ja siinä saa Kadu enimmillään sivuraja potkunaankin tuo. Ohjalla Intala. Radin ei käytä Valkamaa, vaan käännähtää. Tarjoilee pystyyn mielestään Nikola Vidakovicille, mutta Vidakovic oli eri laidassa. Heritty. Heritty ohittaa Vidakovicin, ohittaa vielä Valkamaankin, mutta pallo karkaa. No jaa, mitäs yritti Nikola siinä? Tällaista yllättävää pientä siirtoa vaan suoraan maaliin. Näin siltä näytti, mutta Mad Max puolustus siinä hyvin siivoamassa pallon sitten sivurajasta yli ja jatketaan tuolta, menikö se sivurajasta vai ihan tuolta melkein päätyviiva tuntumalta jatketaan sivurajalla. Olisiko chippi ollut parempi? Jaha. Katsotaanpa sitten mitä siellä Vidakovic ilmeisesti rikkoo sitten Mad Max pelaaja. Kyllä, numero 15 vastakkain siinä Vidakovic taitaa rikkoa siinä. Jokinlainen yhteen törmäys siinä ilmeisesti tapahtuu. Menikö vähän Mad Max-pelaajalta ilmat pihalle tuossa tilanteessa? Justus kunnassa se oli. Vidakovic on kyllä vahva ja tekee siinä kovan blokin. Joo. Paljon massaa, paljon liikevoimaa, niin kyllä siinä voi tulla rumaa jälkeä, mutta onneksi kunnas jatkaa siellä ihan normaalisti peliä. Jatkuvassa 27 minuuttia 11 sekuntia, 23. Rikkeet taululla 3-1, Dynamo pitää sinne hieman hillitä rikepelaamistaan. Radin menettää Aleksille pallon. Nyt on 2-1 hyökkäys. No. Aleksilta heikko syöttö. Sitä ei saa haltuun numero 14 Kim Lingman. Ja olihan siinä Joona Valkamakin jo ihan hyvin omalla paikallaan pohjapelaajana. Kyllä se tässä näkyy, että Kadu pitää palloa pääasiassa. Mad Max ei saa juurikaan pyöritettyä peliä, että heidän peli perustuu tällä hetkellä vastaisku hyökkäyksiin. Ja Kadu puolestaan sitten pyörittää tuolla omalla puoliskollaan ja pääsevät sieltä sitten ajoittain murtautumaan kohti Mad Max-maalia. Ja painosanalla ajoittain, sillä nämä ei ole ihan toivottuun malliin päässyt hallitusti tuonne hyökkäyspuoliskolle. Sitten jatketaan Mad Maxin kulmapotkulla. Mad Maxin kulmapotkulla Revolutionin kulmasta ja lahjakortti arvotaan.
siinä otti Vidakovicilla sen turvallisen ratkaisun pallo vaan väljemmille vesille ilman sen kummempaa tavoitetta tai kunnianhimoa. Kadyllä kentällä nelikko Kytölä, Radin, Vidakovic, Aras, Alex. Heritty. Ja Nikola Vidakovic. Hyvässä ja pahassa. Kyllä. Hankkii Kadylle erikoistilanteen. Taitaa olla vielä kulma. Kyllä, jatketaan Kadyn kulman. Tulee jotain antamaan Kytölä. Siinä muuten selkeä ero viime vuoteen nähden. Mikko Kytölän veli Jukka Kytölän oli kaikkien erikoistilanteiden antaja aikaisemmin. Radin pääsee ampumaan tuosta 10 metristä. Kilpistyy kuitenkin Mad Max puolustukseen, mutta sitten tarjoilee Aras tuonne takatolpalle Vidakovicille, joka pääsee tökkäämään pallon maaliin tuolta Mad Maxin takatolpalta. Ei voinut kyllä mitään tässä tilanteessa Mad Max puolustus tälle tilanteelle. Oikein herkkupallo tarjoillaan tuonne takatolpalle kyllä. Oli Arasilta mainiosti maltettu ja laitettu tarkkaan tuonne toimistolle, mutta kyllähän tämä nyt olisi pitänyt puolustuksen ehkäistä, että tämä on se futsalin puolustusliikon ensimmäinen sääntö melkeinpä. Eikö näin, Annu, että tämä peittää diagonaalisyöttö takatolpaan kohden, se on vaarallisin suunta. Näin se juurikin on, että tuolta takatolpalta on helppo puttailla pallon sisään, että kyllä siinä pitäisi olla puolustajien hereillä, että sinne ei saisi pelattua kellekään palloa. Mutta tässä nähdään taas, miten oivallisesti Kadyn pystyy hyödyntämään tässä pelissä näitä erikoistilanteita. Siellä on muuten ylivoima Mad Maxilla jo. Ylivoima jo käynnissä ja maali tyhjänä. Maalivahtina kenttäpelaaja numero 3 Riku Raikko. Eli Mad Max ottaa nyt 11 minuuttia ennen loppua jokerikortin käyttöön. Kadyn prässää voimakkaasti tuossa. Jatketaan Jukkiksen maaliheitolla, joka tavoittelee pitkällä pallolla. Mitä yritti Nikola? Kuvailin tässä ensimmäisellä puolella Nikola Vidakovicia tällaiseksi mysteerilaatikoksi, että täällä paikalla 195 kappaletta. Sieltä voi tulla ihan mitä vaan. Kiittää ja kumartaa. Oi, nyt pääsi Justuskunnas hiipimään tuonne selustaan. Ja nähdäkseni Kristian Radin olisi pitänyt jaksaa seurata kunnas tuossa. Siinä on ehkä Vidakovicin pieni heikkous. Hän ei saa palloja haltuun kovin hyvällä prosentilla. Vaikka voittaisikin tuon puolustajansa yksi vastaan yksi väännössä ensin, niin pallo ei jää jalkaan ihan samalla prosentilla kuin kanssapelaajilla. Ja käsivirheestä Mad Maxille toinen rike. Yksi ja puoli minuuttia pelattu ja peli on 6-2. Toista puoliaikaa siis pelattu 9,5 minuuttia. Kampuksen Dynamo aika selvissä lukemissa tässä jo mennään, mutta vielä on peliä jäljellä. Vielä on peliä jäljellä ja vaikka varmasti punamustassa leirissä ja yleisössä luotto kotivoittoon on suuri, niin ei tämän päivän esitys kyllä mitään parasta Dynamo ole missään nimessä ollut. Muutama hyvä erikoistilanne, pari hyvää prässiä, mutta Matinaro rikkoo ties kuinka monen kerran, nimenomaan Mikko Matinaro. Vaikea mennä sanomaan, onko protestointiin aihetta. Ei tuo ainakaan mikään erityisen härski rike ollut. Kadun seuraava kotiottelu, pelataan siis Tervaita vastaan sunnuntai 18.10.17 alkaen poikkeuksellisesti. Kadyn pistää pallon nopeasti liikkeelle tästä vapaa-potkusta ja alkaa pyörittämään rotaatiota. Joka kuitenkin päätyy sivurajasta yli. Sellainen havainto Kadyn pelutuksesta, että Jani Korpela on tainnut nyt yhden vaihdon jälkeen pudota rotaatiosta. Säästeleekö Ujovic häntä huomiseen vai onko hänellä pientä loukkia siellä taustalla? Emme voi tietää, mutta Korpela ei ole käynyt
pitkään aikaa kentällä. Näytti tuossa edellisen vaihdon jälkeen pikkasen nilkuttavan tuonne vaihtopenkille, että olisiko sitten joku pieni tälli tullut. Ai joo, siinä ihan hyvä aihio. Mad Max sitten ylivoimalla. Kyllä, siinäkin vaarallisesti tavoiteltiin tuonne takatolpalle hiipinyttä Riku Raikkoa, mutta kadyn onneksi pallo ei tavoittanut Raikkoa tässä tilanteessa. Nyt on muuten korkealla kentällä. Ai, Roisto takalla vääntää. Alex siinä Alex on taitava, useampaa mutta pelaajaa vastaan vääntämässä, mutta näin vaan Kady ryövää pallo. Korpela vääntää. Korpela on vahva. Sivureen tuntumassa. Haiskantaa siltä, että jommalle kummalle vapari tästä vielletään. Ja jälleen kerran on yhdyskunnassa saanut tällin. On kokenut kovia tänään. Ja nyt varmasti ihan oikea tälli oli kyllä tuossa. Aika rajun näköinen törmäys. Rikkeet taitavat olla jo 4-3. Tuo ei ole varmaan päivitetty vielä. Tuosta luulen, että se neljäs ilmestyy ihan kohta varmasti. Mad Max aloittaa ylivoimapyörityksen. Kadyhän on perinteisesti varsinkin viime vuosina ollut aika hyvä puolustamaan tätä alivoimaa kyllä. Mitä luulet, Annu, onnistuuko Mad Max uhkomaan Kady nelikon tänään? Aikaa kuitenkin on 9 minuuttia vielä. Joo, kyllä. Uskon kyllä, että Dynamo pystyy rivinsä pitämään kasassa ja puolustamaan hyvin, vaikka Mad Max ylivoimalla varmaan loppuaikana tulee paljon pelaamaankin. Kuitenkin noita tommosia takatolppasyöttöjä varmasti muutamia voi aina aiheutua. Että vaikka juuri ne pitäisi peittää niinpä, ensimmäisenä. Näin se on, mutta kun nopeasti palloa pyöritetään, saadaan pelaajia sen verran liikkumaan siinä, että löytyy sitten niitä aukkoja, joista pääsee syöttämään vaarallisia syöttöjä. Kadylla alivoimaa puolustanut nelikko. Korpela takala, Radin Kytölä. Radin vauhdissa aika viisaasti ottaa sinne pallon rotaatioon. Ei tossa ole mikään kiire maalintekoyritykseen, mieluummin pidetään palloa. Mikä on kuitenkin Dynamon vahvuus eittämättä. Radin on nyt kentän ulkopuolella. Ei tainnut käydä Radinille kuinkaan, vaikka törmäsi sinne juuri justuskunnaaseen. Korpela. Kytölä. Korpela. Radin. Puhdas riisto Jussilalta. Ei. Juha-Matti Salolainen, hyvä riisto. Siinä on. Mad Max pääsee jo ampumaan pari kertaa vaarallisesti tuosta lähietäisyydeltä, mutta niin vaan Kadypuolustus ja Juppi Savolainen maalivahtina pystyy estämään maalinteon tässä tilanteessa. Nyt ei kyllä tuo diagonaali syöttö. Ei kai tuo ole rike. Onkohan tuolla mutta maalikaan ihan paikallaan äskeisen Hardelin jälkeen. Savolainen torjuu hyvin pienestä kulmasta. Nyt tuomari siirtää maalin. Ja joo, tuossa 32 minuuttia. Mad Max ottaa aikalisän. Siinä nähtiin taas, miten vaarallisesti äkkiä saadaan tuommoisia vaaran paikkoja aikaiseksi pienellä hässäkällä tuolla maalin edustalla, mutta vielä pysyi lukemat 6-2 kuitenkin, vaikka Mad Max pääsi useamman kerran laukomaan tuosta maalin edustalta. Revolution.
Schöttern ruokaa, juomaa rotkeja ja sporttia, ennosti hyvää viiksellä. Kysy häntä, hyviä opiskelijatarjouksia ravintolasta. Meillä saa pelata myös sisällä. Jatketaan peliä aikalisän jälkeen. Ja Madmax pelannee tän loppuajan tässä ylivoimalla aina kun pallo heillä vaan hyökkäyssuuntaan on. Kyllä varmasti todennäköisyys tehdä maaleja ja puroa erotasoihin on kuitenkin suurempi näin. Portailla erittäin aggressiivisesti prässäämässä kunnosta. Ja saavatkin prässättyä pallon pois. Oikea-aikaisesti maalivahdin virkaa toimittava Riku Raikko pallossa. Maxit ovat rymittäytyneet ylivoimalla muodostelmaan. Lentävä maalivahti Riku Raikko, 15 Kunnas, 20 Alex, 26 Jussila ja 14 Lingman. Alex virittää siinä. Oi, oi! Yrittää Raikko tuosta kutosen rajalta. Vähän tuommoista Saksarin puolikasta, mutta sekin jälleen kadypuolustus pystyy siinä blokkaamaan vedon sivurajasta yli ja näin jatketaan taas Mad Maxin hallinnalla. Taisi osua jonkun kadypelaajan päähän, oliko Mikko Kytölä vai Jani Kortela, joka päällään torjui tuon Raikon aika hienon polkupyöränpotkun. Ei ollut turha yritys Raikolta. Ei! Juppi Savolainen pistää tyhjää maalia kohti ja osuu Mad Maxin ylärimaan pompun kautta, mutta lähellä oli siellä Savolaisen osuma. Tuolla sektorilla, kun Dynamo saa pidettyä Mad Maxin, niin on ihan hyvä. Siellä on turvallista kadyn näkökulmasta. Ja kuitenkin taitoa on Jussila Alex palloa siirrellä. Ja nyt Mikko Kytölä laittaa. Ei, menee metri ohi maalista, mutta näitä tässä varmasti nähdään pelin aikana. Tässä on vielä 5,5 minuuttia ottelua jäljellä ja Kady pyrkii näistä riistopalloista omalla puolustusalueellaan pistämään pitkää kohti Mad Max maalia. Olipa Radin yksin siinä pressinsä kanssa. Vähän ei siinä ollut joukkue ihan synkassa. Olisiko pitänyt prässätä vai antaa tulla? Mutta mitään välimuotoratkaisua ei yleensä kannata tehdä. Se on joko tai. Aras Murtias! Arturi Kampo on oppilaan kulma ja Sanomalehti keskisuomalainen. Mitä sanot Annu, kumpi on valveutuneempi tapa pallonriistosta alivoimalla? Yrittää heti maalia tyhjiin ja kasvattaa näin mahdollisesti maalieroa vai yrittää pitää pallo omalla joukkueella mahdollisimman pitkään? Joo, mitäpä tuohon nyt sanois. Varmaan riippuu vähän myös siitä, että mikä on maaliero sillä hetkellä. Kadylla nyt ei tällä hetkellä ole varmaan suurta tarvetta kasvattaa varmasti maalieroa. Mutta toki jos pystyvät palloa tuossa pyörittämään hetken aikaa, niin tappavat siinä aikaa hyvin. Mutta toki sitten kun hyvä paikka tulee ja saa sen iskettyä tuonne kohti Mad Max maalia, niin ei muuta kuin antaa paukkua vaan. Nyt saa Mad Max hyvin pyöritettyä. Jani, mutta kuitenkin hienosti Kady saa tässä pidettyä pakan tiiviinä, eikä kuitenkaan sitten ole paljon joutunut Juppi Savolainen töihin tässä. Että hyvin on puolustettu sillä tavalla, että pelaajien kilpistyy on ollut pääasiassa. Sillä on malttia ja kärsivällisyyttä, mutta takalla tässä aika oikeaoppisesti. No nyt on sinne ehkä vähän. Se on muuten jo Dynamo 5 rike, eli nyt kyllä kannattaisi hillitä kaasua näissä tilanteissa. Vaikka johtolassa 35 minuuttia, 51 sekuntia, kaksinarvojoukkueen 5 kuulaiva rikkomus, eli virheet täynnä. Vaikka virhetilit ovat täyttyneet tai lähes täyttyneet molemmilla puolilla ajoilla, niin tämähän on ollut kuitenkin melko siisti peli kaikki kaikkiaan. Matti Jussila ja
torjuntatöissä Juppi Savolainen. Määrimmäksi hieman vaihtanut viisikkoa. Siellä on nyt 13 Mikko Heritty, jolla on kova potku oikealla jalalla varsinkin. Ja siinä pääsee antamaan tuota Heritty tuonne kohti takatolppaa. Ja melkein päästään sieltä puttaamaan kohti maalia, mutta Kady onneksi siinä. Joo, nyt on Kady ollut pitkään vastaanottavana osana. Ja ottaakin aika lisää Mr. Vasko Vujovic tässä vaiheessa. Pelattu muuten 16 minuuttia ja 22 sekuntia toista puoliaikaa täällä Jyväskylässä. Ja muistetaan vielä hyvä yleisö, että postakkarin kouskortti yltikisteestämme puoleen ajalla taottelun jälkeen ja hyvitämme sinun ottelukkosi hinnan, kun esitän lippusi oston yhteydessä. Kouskortti oikeuttaa koneen kotiottelua ja sisään pääsi lisäksi myös suuri joukko huijaa. Samu Kytölä saa nyt jatkaa yksin tästä pelin loppuun asti, jota on muutama minuutti vielä jäljellä, niin minä jatkan matkaani kohti Huhtasuota, jossa alkaa kello 17 Kampuksen Dynamon naisten kotiottelu Tampereelta saapuvaa asea vastaan. Ei mitään kuin tsempit Samulle äänen kanssa loppuun asti. Kiitos Annu Tamminen ja onnea peliin. Kiitos. Toisella puoliajalla kanssani siis äänessä oli Kadyn naisten liigajoukkueen kapteenistoon kuuluva kokenut Annu Tamminen. Ja tänään kello 17 Huhtasuolla pelataan naisten liigaottelu Kampuksen Dynamo vastaan AC Estudiantes Tampereella. Täällä Monnarilla miesten liigaottelussa Kady Mad Max pelattu 37 minuuttia, tilanne 6-2. Ja Mad Max on pyörittänyt tässä jo noin 8 minuuttia ylivoimapeliä tuloksetta. Christian Radin tarjoilee vähän tuollaiselle tyhjälle tontille. Mikko Takala ei kuitenkaan edes yrittänyt tuota palloa saada. Ja siinä vähän epäselvyyksiä, kuka purkaa ja minne. Kadynelikkona puolustustöissä oli siis Takala Radin korpella Kytölä ja Takala antaa tilaa Arashille. Korpela, Arash pitää puristuksessa pallon, mutta harha syöttö Heritylle. Heritin vedon blokkaa Christian Radin. Lopputulos toiselta liigapaikkakunnalta Kemistä FC Kemi GFT 03. Ja siinä joutuu savolainen torjuntahommiin. Alex painaa keskikaistalta Radin. Oi. Radinilla tyhjä maali, mutta nopea ratkaisu lähtee reilusti yli. Nyt tulee Mad Max 2-1 hyökkäykseen Matti Naro. Mutta Juppi Savolainen. Aras menettää sinne Mad Maxille. Heritty Kytölä riistää Matti Narolta, mutta ei saa toimitettua syöttöä Radinille. Alex. Jäljellä 1,5 minuuttia, joten tämän pelin voisi kohta julistaa Dynamon voittoon päättyneeksi, mutta katsotaan nyt ensin kuitenkin viimeiset minuutit ja mitä Mad Max saa aikaan ylivoimalla. Alex
tehty. Alex. Jussila Alex. Heritty. Jussila. Ei saa toimitettua palloa lentävälle maalivahdille Riku Raikolle. Radin. Radin käyttää, ei käytäkään vielä, nyt käyttää Kytölän. Radin, aika siisti kikka, saa pidettyä pallon Dynamolla. Sen sohii Mad Maxin espanjalainen pelaajavalmentaja Alex yli sivurajasta. Peliaikaa jäljellä 45 sekuntia. Kytölä, Radin. Nyt en usko, että Dynamo enää erityisen aktiivisesti lähtee maalipaikkaa hakemaan. Sen sijaan luottaa pallonhallinnan voimaan. Kytölä. Radin. Korpela. Suojailee, käyttää savolaisen. Savolainen käyttää pari sekuntia ajastaan. Pallossa pitkästä aikaa Vidakovic. Vidakovic pitää, ei kovin aggressiivisesti enää Mad Max lähde tätä palloa riistämään. Ja Vidakovic viihdyttää hieman siinä Bonnarin 200 päistä kotiyleisöä suojaamalla palloa ja laukomalla tuloksetta. Viimeinen rikostilanne ehkä Kytölä. Radin. Ja summeri soi. Direktiivä ei serkottelu päättyy 6-2 kotijoukkojen kannuksen Dynamon voittoon. Tämä futsaliigan ottelu päättyy 6-2 kotijoukkojen kannuksen Dynamon voittoon. Maalintekijöitä tänään järjestyksessä Dynamolta. Tero Intala, Mikko Takala, Nikola Vidakovic, Jani Korpela, Mikko Kytölä ja uudelleen Nikola Vidakovic. Mad Maxiltä Matti Jussila. Ja olikohan tuonut sitten Dynamon oma maali vai just kunnas tuo Mad Maxin toinen maali. Seuraa vielä parhaiden palkitsemista. Markkinjohtaja Jussi Väisänen. Kotijoukkojen nälkäisin pelaaja tänään numerolla 15 Nikola Vidakovic. Ja nälkäisimmän pelaajan palkinnon pokkaan Nikola Vidakovic. Kaksi maalia ja väkevää vääntöä pivotin paikalla. Kiottelun parhaimmat pelaajat palkitsee tänään Karttusen Dynamon naisten liigajoukkue. Vieras joukkue Mad Max, paras pelaaja tänään, numero 20 Alejandro Pérez Mora, Alex! Mad Maxin parhaan pelaajan palkinnon pokkaa pelaajavalmentaja Alex. Ja Dynamolta. Kiekotijoukkueen kannuksen Dynamon paras pelaaja tänään numerolla 11 Mikko Kytölä. Kotijoukkueelta Mikko Kytölä. Maria ja Lahto. Kiitos yleisö ja tavataan seuraavaksi ensi sunnuntaina 21.10. Me kiitämme täältä Lempis Productionsin studiosta kaikkia striimin katsojia. Tervetuloa uudelleen katsomaan striimejä kadun kotiotteluista. Kiitos ja kuulemiin. Ja myös naisten arvonnan tulokset ovat täällä. Naisten liput ovat voittaneet numerolla sininen 93, sininen 93, miesten liput numerolla 2 vaaleanpunainen, numero 2 vaaleanpunainen, suklaavyryn on voittanut vaaleanpunainen 57, siis vaaleanpunainen 57, ja toisen suklaavyryn on voittanut sininen 70, sininen 70, sekä Rikon lahjakortin vaaleanpunainen 59.